Ei tarvitse potata. Joo, se osuu. Ja Missä oli? ihan niinku olisi ollut keskellä, vähän ylhäällä. Pörähti sille ihan näppäri. Vähän tummoja päästä. Kyllä tästä nyt. Ei näy. Menikö se yli? Ei näkynyt. Ei näy. Mun mielestä se meni yli. Paljon mahdollista. Kolmas kana. Toinen näkyy. Meni yli muuten. Ei tuu ainakaan niihin täppiin, että se meni niinku... Kyllä niin lähetä yli, että se Joo, kuvan taakse jäi merkki. Joo. 4. kana. 4. kana. Housut kiinni. Keskeltä yli 10 Niin senttiä. Aha, menee yli nyt. okei. Ota vähän alaspäin. En ota, mä ammun alle. Eikö tossa sikaa sen verran korkeampi maali, että Niin se on. Se on sikäli justiinsa kohdalla, jos vaan Vika. on. Viimeinen. No niin, Ihan niin kuin olisi jalasta lähtenyt ihan kantalapusta. No sillä on väliä. Ihan hyvä selkälinja. Sinne. Mut seuraava ei oo irrotettu sitten hei. Näitä on hyvin näitä täppiä tuossa pästissä. Joo, mutta että tää havainnointi, että näkis mihin se täppä syntyy, niin on kyllä niinku ilmeisesti. Ei syntynyt Menikö sarvilinja yli hei? No miten se sieltä meni? Sarvien vasemmalta puolelta. Okei. Menikö? En mä tiedä. Perkele, montakohan vai? sarvilenkin juureen. Niin Joo, nyt puolella. sä No. katso tähtäät sinne, se meni äsken yli sieltä. Montakohan niitä pitäisi olla? Siihen niskan puolen sarvilenkin Joo. juureen. Sitten tänne takkaan. Ihan kaulasta sentti sisällä kaulassa. Niin. Vähän kaulakuopa. Ja silti kaatu hyvin. Joo, mutta se on niin yllällä se kuva. Osuu. Takajalat. Sentti sisällä sekin riittää.